Se on semmoiseen tosi vihreään tilaan. Siellä on paljon kukkasia ja ruusut kukkii ja semmoinen ihanan niin kuin puutarhamainen tila. Mm. Tosi vehreätä. Joo. Mikä täällä puutarhassa on tärkeää juuri nyt? Miksi sä tulit tänne puutarhaan? Katsot ympärille. Jollain tavalla siitä tuodaan semmoinen, no ensinnäkin se semmoinen luontoyhteys, maayhteys, sen tärkeys ja se, että se on aina semmoinen paikka, minne voi mennä maadottumaan silloin, kun tuntuu, että on jotenkin irti Joo. tai ei ole yhteydessä vaikka maaplaneettaan tai että se on semmoinen paikka, mitä kautta voi käydä maadottumassa, kun menee sinne. Mm. Ja sitten taas toinen asia, mikä siitä tuodaan, niin on se semmoinen, että se on tavallaan se semmoinen runsauden symboli. Mm. Eli samalla tavalla kun sitä puutarhaa hoitaa ja ravitsee ja huolehtii niistä kaikista, mitä siellä on kasvamassa, mitä on itse laittanut sinne kasvamaan, koska ne ilmentää kaikki, mitä siellä on, ne ruusut ja hedelmät ja marjat ja pensaat ja kaikki, mitä siellä on, tosi monimuotoisesti kasvaa, niin ne kuvastaa niitä itsensä itämään laitettuja asioita. Niin se on ikään kuin symboli siitä, että samalla tavalla myös niin kuin fyysisessä elämässä ne asiat menee. Mm. Eli että voi niin kuin luottaa siihen, että kun on pitänyt huolen ja pitää huolen energeettisellä tasolla siitä, vaalii sitä, minkä on laittanut alulle, niin se myös niin kuin tuottaa sieltä sitä satoa ja hedelmää. Joo. Ja se ei lopu sieltä, että se ei tule semmoista hetkeä, että jotenkin se yhtäkkiä lakkaisi kasvamasta se puutarha. Mm. Sillä on semmoinenkin niin kuin symbolinen merkitys. Kuljet siellä puutarhassa ja saavut semmoiseen paikkaan, jossa on jotain erityisen huomattavaa. Mikä siinä kohdassa on? Jotain, mitä halutaan korostaa. Tosi outossa on semmoinen pieni rasia, missä on semmoinen pieni kultainen avain. Joo. Semmoinen vanhan näköinen avain, semmoinen, mutta se on ihan kultainen. Joo. Haluatko avata rasia? Joo, se avain on mulla niinku kädessä. Sitten mä yritän miettiä, että minne se niinku kuuluu. Se kuuluu johonkin semmoiseen tosi pieneen johonkin luukkuun, Joo. mikä tosi outo, kun se on niin pieni se luukku. Mm. Mutta siitä luukun kautta, kun sen avaa sen pienen luukun, niin siitä pääsee ikään kuin jonnekin ihan muuhun paikkaan galaksissa. Sitten jos aukaisee tavallaan toisessa puutarhassa, sitten aukaisee sen luukun ja sitten kurkistaa siitä, niin se on semmoinen, niin mistä mahtuisi menee semmoinen keskikokoinen hiiri. Mm. Ja sitten kun kurkistaa siitä, niin sieltä näkyy niin kuin avaruus. Joo. Siirryt siitä luukusta läpi.
millaisessa tilassa olet? No yhtäkkiä mä oon ihan tosi kaukana maaplaneetan ulkopuolella. Se vaan lähti loittonemaan se maapallo siitä. Ihan kuin olisi avannut maapallon kuoren ja sitten sujahtanut siitä ulos. Ja sitten yhtäkkiä loittoni tosi kauas niin, että nyt se maapallo näyttää pieneltä Joo. kaukana. Minne sä tulit? Mikä paikka tää on sulle? Tämä on nyt joku toinen. Mulla tuli ensin mieleen kuu, mutta ei se nyt kuu. No, tai jotenkin se on kuitenkin kuu. Joo. Joku tukiasema, tukikohta, mutta se on kuussa. Se ei ole alus, vaan se on niinku kuu. Okei. Tunnustele sitä, miksi sä oot tullut juuri tänne. No, jotenkin ne alukset liittyy siihen kuun. Kuussa on jotakin toimintaa. Joo. Joku tukikohta siellä on, jota ne alukset myös käyttää. Tai ne alukset käy siellä, tai ne työntekijät, tai ketä ne sitten onkaan, niin ne jotenkin käy siellä. Joo. Sitten siellä on joku arkistokin, ilmeisestikin. Joo. Missä asioissa sinä käyt siellä? Milloin sulla tulee asiaa sinne? Siellä on joku teknologiavarasto. Siellä on jotakin teknologiaa, joka on odottamassa siellä säilytyksessä. Okay. Jotakin teknologisia juttuja siellä on, mitkä liittyy niin kuin ihmiskuntaan. Niitä asioita, mitä on valmisteltu, Joo. niin niitä on siellä. Ja niitä pystytään sieltä myös sit tuomaankin niillä isommilla aluksilla, jos ne on semmoisia ihan teknisiä oikeita ratkaisuja, kuten esimerkiksi terveydenhuoltoon liittyviä asioita, teknologiaa. Joo. Mihin muihin elämän tai niin kuin meidän ihmisten elämän osa-alueisiin liittyvää teknologiaa siellä on? Jotakin kulkuvälineitä ainakin on. Enemmän tulee mieleen jotain, että ne ei ole ehkä kaikki vielä semmoista ihan niin kuin valmiina kasattuna olevaa, vaan että siellä on ehkä enemmän jotain aihioita ja komponentteja. Osa on ihan siis jo valmistakin, Joo. mutta semmoista lähellä just niin kuin prototyyppejä ja semmoista, että sitä ollaan niin kuin valmiina tuomaan ja sitten niitä ratkaisuja ja suunnitelmia, joiden perusteella voidaan sitten lähteä rakentamaan niin kuin maan päällä niitä lisää, niitä asioita. Joo. Milloin nämä on tarkoitus tuoda? Missä vaiheessa? No jotenkin muutaman vuoden sisään näytetään sitä, että niitä ihan ensimmäisiä ratkaisuja. Minne päin maata näitä aletaan tuomaan? Missä otetaan ensimmäiset vastaan? Ja millaisten tahojen toimesta? Keille näitä niin toimitetaan? Suomen tasolla niin meillä on, jotenkin näen semmoisen niin kuin teknologisen kehityksen menevän niin, että tulee semmoisia keskuksia, jotka saa, tai ensin on niin kuin
suunnitelmia keskuksista, jotka saa rahoituksen, joille sitten myönnetään sitä teknologiaa esimerkiksi just vaikka terveydenhuoltoon liittyen. Ja terveydenhuoltoon liittyvät keskukset, niin niitä tulee kyllä sitten joka puolelle. Ja rahoituksen niihin saa ne, jotka sitten haluaa lähteä niitä vetämään niitä projekteja. Mutta se ei ole mikään semmoinen vähän niin kuin julkinen sairaalatoiminta tai muu, koska siitä ei sitten tulla perimään rahaa ihmisiltä. Niin se rahoitus sitten tulee sieltä uuden talousjärjestelmän puolelta. Ja sitä uutta talousjärjestelmää taas ei sinällään tuoda mistään ulkopuolelta sillä tavalla teknisenä komponenttina, vaan sehän rakentuu sen kvanttitietokonejärjestelmän puitteissa. Se talousjärjestelmä. Mutta ne liittyy niin kuin toisiinsa nuo kaikki. Se talousjärjestelmä ja sitten ne kaikki uudet muut hankkeet. Niin se talousjärjestelmä sitten rahoittaa ne. Ja mistä ne rahat taas sinne talousjärjestelmään menee, niin ne on niitä takavarikoituja varoja, mitkä on saatu sitten siltä eliitiltä tai pieneltä johtoryhmältä, joka täällä maaplaneetalla on reljestänyt, niin, jotka on piilottanut kultaa ja jotka on ryöstänyt kaikki ihmiskunnan aarteet ja rahat ja kaikki, niin niitä on takavarikoitu ja niitä sitten viedään sinne uuteen talousjärjestelmään ja sitä kautta aletaan jakaa niihin projekteihin, jotka sitten tulee rakentamaan uuden yhteiskunnallisen järjestelmän koulutukset ja nämä kaikki eri osa-alueet. Mikä on sinun tehtäväsi täältä? Sä sanoit, että sä käyt siellä komentoaluksella niin kuin työpaikalla. Onko sulla täällä joku tietty paikka, joku tietty toiminta? Se liittyy siihen viestintään ja kouluttamiseen ja tiedottamiseen. Ja käytännössä sitten alkuun tarkoittaa sitä, että se tieto pitää saada sieltä omalta korkeammalta minältä tai sieltä, mistä se sitten tulee kanavoituna, niin pitää saada se purettua ensin kirjamuotoon ja niin kuin ihmisille täällä. Ja sen jälkeen sitten kiertää eri paikoissa puhumassa niistä asioista. Voi olla, että tulee ehkä semmoinenkin vaihe, että pitää mennä tiedottamaan jonnekin ihan siis isommallekin väelle. Jonnekin tehdä jotain uutisointia tai tulee joku semmoinen uuden ajan mediatalo, jossa on sitten niin kuin tiedottajan tehtävä tai semmoinen ehkä joku vähän korkeampi, ei ehkä nyt ihan mikään semmoinen perustoimittaja tyyppinen tehtävä, vaan että ehkä enemmän laajemmin organisoidaan sitä tiedottamista. Se liittyy siihen. Onko sulla siellä kuussa tuttuja? Yhteistyökumppaneita, läheisiä? En saa kenenkään energiasta kiinni siellä. Jollain tapaa se musta tuntuu, että se vaan näytettiin semmoisena, vähän semmoinen kuin kävisi varastossa. Sellainen olo, että tulen katsomaan tänne ja täällä on nyt, että avaisi oveen ja näyttää, että täällä säilytetään näitä ja näitä ja tuolla on noin. Ja tämmöinenkin on. Joo, vähän semmoinen olo, että se ei ollut semmoinen olo, kun olisi tullut sinne alukselle, että tulee oman työpöydän ääreen.